Oikein hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Lai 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 lai. Joo, ei mitään, sunnuntai-iltoa tietä ja vähän tullut tuossa itsenäisyyspäivän juhlia katsottu. Tämmösen on tosiaan, ostin uudelleen tämmösen musiikkisoittimen. Tämmösen ja olen ollut erittäin tyytyväinen kyllä tähän. Vehkiseen, että tuossa me laitetaan, ootakaa se tuossa, laitetaan pieni tuossa se, noin. Noin. Pillukarva, kulli se menee pilluun. Ja pillukarva pehmeenee. Lai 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 lai. Näihin kuviin ja tunnelmiin huomenna palataan Aasiaan uuden auton merkeissä. La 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 la.